Kuukauden Carpenterissa onkin meillä tämmönen 70-luvun elokuva kuin Someone is Watching Me. Elikkä tää on viimeinen Kuukauden Carpenterissa käsittelemätön John Carpenterin 70-luvulla tuotettu elokuva. Ja tää on tehty vuonna 1978. Ja kuten siellä joku saattaa sieltä katsomassa huomata, että hei hetkinen, se 78 oli sama vuosi kun sitten tuli Halloween, Naamioiden yö, eli mistä tässä on kyse? Tämähän on vähän niinku tämmönen slasheri-filmi, mutta John Carpenter teki tämän elokuvan Warner Bros. Televisioyhtiölle sitten varmaankin siinä 78 keväällä, kesällä, ja vain niinku viikko sen jälkeen, kun tää pistettiin purkkiin, niin Carpenter lähti sitten tekemään tätä Halloween Naamioiden yötä, josta sitten hänet ehkä hieman paremmin muistetaan sitten jo. Tosiaan 1978 oli Jonelle aika kiireinen vuosi, koska samana vuonna hän teki myös Elviksen. Tosin tää tuli sit vasta seuraavan vuoden puolella tuutista ulos, ja tää oli kans televisio-elokuva. Mutta tämä Halloween, nämä kolme John Carpenter teki sitten sinä samana vuonna, kyllä. No, Someone is Watching Me tosiaan niin tehtiin Warner Bros. Televisiolla, ja tää on tosiaan, perustuu ilmeisesti jonkin sortin tositapahtumaan tai ainakin johonkin lehtiartikkeliin, mikä kertoo sitten tästä muijasta, joka oli muuttanut Los Angelesiin ja siellä näihin uutiin tämmöisiin tornitaloihin, ja siellä sitten niin kun joku alkoi ahdistelemaan häntä, että soitteli tämmöisiä rumia puheluita sitten, ja kaukoputkella ilmeisesti oli tiirailtu tätä misua sieltä sitten vastapäisestä talosta. Lead, jota näyttelee Lauren Hutton, niin se muuttaa pienestä kaupungista Los Angelesiin työskentelemään sitten tämmöisessä televisiostudiossa, ja sitten muuttaa hyvä palkkaisena sitten tämmöiseen high-rising, eli korkeaseen kerrostaloon sitten, ja jo heti ekana iltana sitten joku creepo alkaa soittelemaan sille työpaikalle, ja sitten alkaa soittelemaan kotio, että vittu sä oot kovin upeen näköinen muija, että niinku vittu pistä päälle jotain seksikkäämpää tai jotain semmoista. Ja siitähän tää homma sitten lähtee, että pikkuhiljaa alkaa asetelma kiristyy siihen tahtiin, että lopulta on soitettava poliisille ja otettava näitä kavereitakin mukana siihen. Eli tässä tosiaan näyttelee Lauren Huttonin lisäksi myös Adrienne Barbeau, joka sitten on tunnettu myös monesta John Carpenter-elokuvasta, ainakin kahdesta niistä, ja minä puhun nyt tietysti Escape from New Yorkista ja tietysti sitten The Fogista. Ja tämän elokuvan aikana sitten Jone Carpenter ja sitten Adrienne Barbeau tutustui sitten ja menivät sitten naimisiin, että lempi leimahti niin sanotusti tämän elokuvan kuvauspaikalla. Sitten tässä näyttelee John Carpenterin vakiopoliisikin sitten, eli Charles Cypers, joka nähtiin sitten myös Halloweenissa kyttänä, hyökkäyspoliisiasemassa nähtiin kyttänä, ja taisi se sitten pyörähtää tuossa Escape from New Yorkissakin kyttäroolissa sitten, että sen verta on ollut kytän verta sitten Charlesilla suonissa, että on päässyt Carpenterin vakikytäksi. Joo, tää on tosiaan tämmönen vähän niinku tämmönen TV Movie of the Week, eli 70-luvun televisioelokuva, että ei tää nyt mitään kauhean siis niinku jäätäviä säväreitä kyllä missään vaiheessa tarjoa, varsinkin tämmöiselle konkarille, joka on nähnyt monta kertaa Halloweenia, Halloweenin jatko-osat, Burningit ja kaikkea maailman New York Ripperit ja näin. Mutta niin kuin varmaan siis semmoisille henkilöille, varsinkin jotka 70-luvulla katseli niin kuin paljon televisioelokuvia, niin varmaan semmoisille henkilöille tämä on ihan liian jännittävä. Kyllä tässä kieltämättä on vähän samanlaista vibea kuin Halloweenissa muutamassa kohtaa. Tulee mieleen se, kun Lauren Hutton kävelee sitten kotiinsa ja sitten menee siihen puhelimelle soittaa, ja sitten se näkyy siellä taustalla, kun tämmönen hiippari niin kuin juoksee yhtäkkiä verhon takaa, niin siellä tulee vähän elävästi tämmönen Halloween-meininki mieleen. Ja myöskin sitten siinä on semmosia väijymiskohtauksia ja siis semmosia niin kuin point of view-kohtauksia siellä kaukoputkella otettuna, mitkä selvästi jo vähän on tämmösiä niin kuin esiasteita siihen, mitä
esimerkiksi Halloweenin avauskohtauksessa, missä Michael Myers kävelee sieltä sitten se naamari, ottaa sen naamarin päähän ja näin. Mutta täytyy kyllä sanoa, että se patu, joka tässä sitten on tää tappaja, mikä soittaa näitä puheluita, niin hän ei ole mikään Michael Myers, että hyvin tämmönen geneerinen tyyppi, mikä siellä on. Ja nyt voit ehkä kuvitella, tai luulla, että vittu Ville, sä spoilasit, niin ei tossa mun mielestä ole mitään spoilattavaa, koska siis se heti tehdään selväksi, että se on joku mies, joka katselee ja mies, joka soittelee näitä puheluita. Ja se, että kun se paljastuu, että kuka se on, niin se ei ole mikään who done it -juttu, eikä se ole mitenkään epämuodostunut äijä. Se on vaan semmoinen tavallinen patu, niin siis täysin unohdettava sälli. Ja mä en tiedä, sanoiko se edes mitään muuta kuin näiden dirty phone callien lisäksi sitten tässä elokuvassa. Se täytyy sanoa, että kyllä se jotenkin huomaa, että niin kun John Carpenterin elokuvissa, niin niistä tekee sitten niin kun, se on semmoinen piste iin päälle, 2 pistettä iin päälle aina jokaisessa elokuvassa, Halloweenissa, Escape from New York, Thingissä, Dean Cundin kuvaus ja erityisesti itse Jone Carpenterin musiikit. Tässä ei ole Jone Carpenterin musiikkia, vaan tässä on joku tyypillinen tämmönen TV-musiikki, niin kun nämä 2 aspektia poistetaan, niin kyllä se vähän näyttää tuolta tusina hommalta, mutta niin myös tämän aikakauden mä koko ajan haluan painottaa tätä, että 70-luvun televisioelokuvat, ne oli vähän tämmösiä niin kuin tosi niin kuin, vaisuja verrattuna niin kuin, tämän päivän televisioelokuviin tai Netflix-elokuviin, tai on sielläkin paskaa, mutta eikä mä sano, että on paska, mutta tarkoitan sitä, että niin kuin, ne oli tehty siis semmoiselle niin kuin, yleisölle, joka ei välttämättä ollut ihan niin kuin, odottanut mitään kauhean ronskia. Mutta siis ei tässä nyt sinänsä mitään vikaa ole. Eli mä tykkään tosi paljon tästä Lauren Huttonin esittämästä Leakistä. On tosi hauskan tuntunen hahmo ja siis semmonen tyttö, johon olisi helppo ihastua. Siis semmonen vitsikäs ja semmonen hyvin tämmönen vahvatahtoinen ja itsetietoinen. Ja myöskin tää Adrienne Barbeau, Sophie, niin hänkin on vähän tämmönen itsenäinen ja itsepäinen naishenkilö. Ja molemmat vahvoja naishenkilöitä. Tässähän sanottiin tässä dokumentissa, mä selitän kohta tässä dokumenteista lisää, mutta sanottiin, että niin kun, John Carpenter halusi nimenomaan kirjoittaa tälle Adrienne Barbeaulle tämmöisen vähän niin kuin Howard Hawks-tyylisen niin kuin sassy naishahmo, ja mun mielestä se on onnistuttu ihan hyvin, niin kuin, niillä on hyvää kemiaa tässä, ja sitä on ilo katsella kyllä. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin hyvänä päivänä 3 tähteä, että siis niin kuin, ihan varmasti jos tässä olisi ohjaajana vaikka joku niin kuin, tiedätkö, niin kuin James Fassbender, niin ei se välttämättä niin kuin, mulla ei olisi tässä kädessä tätä Shout Factorin Blu-rayta kyllä niin kuin 70-luvun televisioelokuvasta, ei varmasti. Todennäköisesti tää olisi ehkä niin kuin mennyt johonkin eli Vinegar Syndromen Televised Terror Boxiin tai semmoseen, että niin kuin, niin, ilman tätä ohjaajan nimeä kyllä. Eli tää on todella vähän tunnettu teos John Carpenterin filmografiassa. Ja täytyy se sanoa, että tää on myös niin kuin, varmaan, tai mun laskujen mukaan ainakin, siis ainoa John Carpenterin elokuva, jota ei ole Suomessa esitetty. Ei televisiossa, ei elokuvateatterissa, ei ole julkaistu VHS:llä, ei DVD:llä, ei Blu-raylla. Että kaikki muut löytyy, mutta ei tätä. Että tää on jäänyt tää on niinku semmonen väliinputoja. Mutta tästä on ehkä hyvä semmonen aasinsilta siihen, että mulla on tässä tosiaan Shout kautta Scream Factorin Blu-ray kädessä. Ja tää oli aika pätevän laatuinen julkaisu. Tässä oli vaihtoehtona se, että sai valita joko niinku 4:3 kuvan tai widescreen 1.85 kuvalla. Minä katselin sen widescreenillä, joskin varmaan autenttisen televisioformaatin, jos sitä haluaa, niin pitää varmaan katsoa sen 4:3 kuvalla. Mutta mä vähän veikkaan, että tää on sitä silmällä pitäen rajattu, että se toimii myös tänä widescreen-formaatissa. Mä en ainakaan huomannut mitään semmoista niin kuin, että niin kuin kroppaantuisi silmiin pistävästi jotain pois, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, mistä tahansa reunolta tai mitään, niin kuin päitä menisi poikki tai jotain sillä
Joo. Sitten tässä oli paljon, tai siis ihan hyvät ekstrat, oli Adrienne Barbeaun haastattelu, jossa se puhui siitä, että oli mukava tehdä tätä elokuvaa ja mitä hän oli tehnyt sitä ennen ja mitä sen jälkeen. Ja siellä sitten tapasivat Jonen kanssa ja sitten oli varmaan Jones oli pyytänyt sitten Adriannaa treffeille ja siitä sitten tämä avioliitto lähti. Eli nehän teki tosiaan sitten se The Foggy ja Escape from New Yorkin yhdessä sitten ja vissiin se 84 tai mitä ne erosi sitten näin. Sitten oli Charles Cypressin haastattelu kanssa ja siinä se puhuu, että kuinka hän on sitten tämmönen John Carpenterin vakkarikyttä ollut ja Halloween 2 oli viimeinen filmi, jossa ne työskenteli yhdessä sitten. Sitten audiokommentaaria en kuunnellut nyt kuitenkaan tässä tätä ennen kuin aloin puhumaan tässä, mutta niin kun sen mä katselin vielä tämän viimeisen haastattelun tässä, että tässä oli John Carpenterin Director Rising. Aika semmoinen nopea haastattelu, lyhyt haastattelu Carpenterilta, missä se selittää tämän elokuvan merkitystä hänelle. Ja se sanoo, että tämä on hyvin unohdettu hänen filmografiassaan, mutta kuitenkin hän on aika, siis sinänsä muistelee tätä lämmöllä. Ja tämä oli hänen ensimmäinen studioelokuvansa ja ensimmäinen elokuva, missä hän työskenteli paitsi isolla studiolla, mutta semmoisella studiolla, missä on henkilökuntaa tiettyjä asioita varten. Ja myös sitä varten, että joku teki musiikit, että ensimmäinen filmi, mihin hän ei itse tehnyt musiikkia. Ja kaiken kaikkiaan piti tätä hyvin positiivisena kokemuksena ja näin, että opetteli ohjaajan asioita, mitä kannattaa osata. Eli tietää ne shotlistit, tietää mitä sä sinä päivänä teet ja ei liikaa yritä. Se, että tää kuvattiin 10 päivässä purkkiin, niin mun mielestä on aika hyvä suoritus kyllä. Mutta kaiken kaikkiaan siis ihan ok paketti tällään ekstroina ja kaikkeen. Ja leffa on se justiin hyvän päivän 3 tähteä. En mä nyt tiedä, kannattaako sun välttämättä hakeutua ihan pakosti katsomaan tätä, ellei sä ole semmonen John Carpenter-kompletisti, jonka pitää absoluuttisesti nähdä kaikki, mitä tämä mies on ohjannut. Jos olet, niin siinä tapauksessa, mutta muuten ei et varmaan menetä mitään. Et todellakaan menetä mitään Halloweenin tasosta mestariteosta, jos et näe Someone's Watching meitä, mutta voisi sen ajan huonomminkin käyttää sitten. Jep. Hei, mulla on vielä mun laskujen mukaan 5 John Carpenter-elokuvaa käsittelemättä. 3 taitaa olla 90-luvulta ja 2 taitaa olla 80-luvulta, joten vielä 5 jaksoa päästään sitten nauttimaan tästä kuukauden Carpenter-sarjasta, joten pysyhän kanavalla ja kommentoi, jos tuli jotain juttuja mieleen ja pistä tykkää, jos tykkäät kuukauden Carpenterista. Ja tilaa kanava tietysti, totta kai tämä on aina mainittava siinä sitten. Mutta katsohan tästä sitten seuraavaa videoa, jos sinä nautit tästä, koska tämä on varmaankin vielä parempi. Ai. Joo, tämmönenkin oli. John Carpenterin käsikirjoitus oli tässä Laura Marsin silmissä. On se tässä vaan esillä siinä.